Tämä ilmeisesti on ensimmäisen maailmansodan juoksuhautujen sijoittuva peli. Miksi ruotsalaiset osaa tehdä hyviä tota noin niinku ja päähenkilön nimi on Henry. Jaha. Laatikoita, revolver bullets. Toi täällä lauetta. Okei, tässä pistetään yksi ammus. Näin se oikeestikin menee. Okei. Näköjään yhdessä laatikossa on jopa yksi luoti. Okei, kolme luotia. Tän voi varmaan avata muuten vähän rauhallisemminkin. Tätäkin toimii. Vahva tyyppi. Mä pystyn siirtelemään näitä, vaikka mulla on
kädessä. Tämä ei ollut yhtään hyvä juttu. Siinä on yksi. Ai, se oli oma. Ups. Ouch. Mutta taisi osua äsken. Ihan mut tuo omaakin tässä. Mulla ei oo yhtään lateen jäljellä. Okei. Okay. Kohtuullisen pahasti osuma. Crafting. Okei, eli combine. Eli painevyö käytännössä. Tai paine side. Left trigger. Okei, ei oo enää verta käsissä. Tästä varmaan täytyy kans mennä alin. Joo, just näin. Mä tsekkaan vielä muuten tässä vaiheessa, että mulla on oikein lähetys käydä täällä. Käsikranaatteja. Nää lähetyksen tiedot tästä näin, että kieli on oikee ja sitten myöskin niinku toi pelin nimi on oikee, kai se näyttäis oleva. Anyway, if you want me to comment in English, just tell me. Okei, hand grenades are nice. Käsikranaatit on tosi kipä. Tääkin on nyt jumissa nyt tämä ovi. Olisikohan nyt mitään murikkaa, mitä mä voin tän rikkoa. Tai sitten mä jos nää käsikranaatit on niinku semmosia yleispäteviä oven avaukseen tarkoitettuja juttuja, niin... When equip, hold down left trigger and press right. Yeah.
Cavalry Bullets, yes. Joo, se pistää tyhjät pois. Ja noin. Voidaan venäläistä rulettia pelata. Aha. Tuossa on punainen tynnyri ja kaikki tietoiset pelaajat tietää, että mitä toi tarkoittaa. Ja juurikin näin. Tää ei ole hyvä idea. It is so fast, fast! We're dying on here. We make it out of this hell together. Kaveri tuli ja toi kaasunaamari. Tää on nyt kaasuryhmä sitten. Beat that roll, my friend. There you have it, huh? Ah! Fate's a bastard. I'm on patrol tonight, then. C'est la vie. Onks tää menneisyys vai? Kaveri auttoi meidät eteenpäin. Joo, ei ole yhtään ammuksia. Then I'm going to get you out of here. Kaveri oli vähän tipahtanut tänne. Get you back to safety. Just hold on to me. Toi, se olikin mun tähtäin eikä valo. You are now on your own. Learn, adapt, experiment and survive. Kiva.
se peli vasta alkaa sitten. Tyhjältä. Save. Se on ihan iloinen juttu. Soldat Clement. Admitted to medical treatment following events on 9th July 1916 vuosi. Tämä on seuraavana päivänä. Personal effects health in storage locker. Päätrauma. Ranskalaisessa paikassa. Ja tässä on taas näitä laatikoita niinku Amnesia-peleissä. Tää tuntuu aika tutulta. Lyijykynä. Gramofoni. Missä kaikki ovat? Ja. Ilmeisesti tässä nämä tavarat, mitä voi löytää, niin ne on... Siis nämä, mitä käytetään craftaamisessa, niin ne on niin kuin randomisoitu. Tuo kirjeet ja kaikki muut semmoset ei ole. Voi kun näyttää hyvältä. Tämmönen taskulampu. Vedettävää mallia. 9th of July, 1700 hours. I'm in a state of agony. It cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing. It is lunch in the mess hall currently. Oh, the thought of eating repulses me. Facebook.
Body of Sergeant Reynard. Multiple lacerations. Chest cavity turned to shreds. Every rib cracked. Skull cracked open by repeated blunt force trauma. Who could have done this to him? Mielenkiintoista. Jaha, savuavia ruumiita ja bensaa. Tää ei oo sitten välttämättä ihan lasten peli, että tuli vaan mieleen. Tunneli alemmas. Tää on taas tosi lupaavaa. Meshooli on tässä, mutta mä varmaan. Ja reikiä. Okei, tää ei kuulosta hirveen hyvältä. You want to escape. You need to blow it back open. Okei, tarvii dynamiittia. And a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Excavation site. Get them. Arsenaali. You can make it out. Shit. That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off, please. I want to die at the hands of a border soldier, not that monster. There's ammo in the pantry. Get it. Do the job, please. Ei ole ammo siellä. Okay. It's coming. Quickly now. Go now. Get the ammo. End my life. Pantry. Eli ja näissä on kuitenkin kaksi luotia. One for you, one for me. Okei. Ehkä ei noitten aukkojen edessä kannattaisi istua.
pamppu kuolee just oikeaan aikaan. Reverse side of the ID tags for any messages, symbols or locker codes. This is the main map of the bunker. It will be updated with the objectives and details as you progress. Kiva. Okei, niin näin tallennetaan. Nolla 724. Ja valkeus tuli.